tänään vien sinut aurinkoiselle niitylle. Tule! Täällä ollaan. Tuo neito on nimeltään Saimi. Ensimmäinen tehtäväsi on valita, mitä seuraavista äänistä hän saattaisi kedolla juuri nyt kuulla. Kuuntele! Ui! Tuotako vai olisiko tämä parempi? Ehkä tällaista sittenkin. Ehkä ei niitylle sentään orkesteri soita. Äänistä sopivin taitaa olla tämä. Linnun laulu. Toinen tehtäväsi on etsiä niityltä 3 erilaista kukkaa. Ja jos tiedät jonkun nimeltä, saat lisäpisteen. Aika alkaa nyt. Aika loppui. Ensimmäinen kukka on päivän kakkara. Sen löytäjälle täydet pisteet. Toinen on puna-apila. Onnea sen löytäjille. Kolmas kukka on sinikello. Nimeksi hyväksytään myös kissan kello tai harakan kello. Mitään otuksia heinikossa voisi olla? Ainakin perhosia ja kärpäsiä ja mehiläisiä. Entäs vähän isompia? Luikerteleva käärme. Voi! Äläs nyt, Saimi. Minä olen vain harmiton sisilisko. Katsohan nyt tarkkaan. Onkohan Saimi nukahtanut tuohon vai haaveileeko hän jostakin? Oletko sinä koskaan katsellut pilviä ja nähnyt niissä hahmoja, vaikka junan tai peikon tai hevosen? Sellainen on mukavaa laiskotteluhommaa. Pilvet liikkuvat koko ajan. Saattaa olla, että taivas oli aivan sininen ja kirkas, kun Saimi kävi niitylle loikomaan. Mutta jos käy näin, Saimille tulee kiire. Mutta ainakin vielä päivä paistaa, eikä neidolla ole hätäpäivää loikoillessa. Mutta voihan Saimi saada tällaisenkin herätyksen. Menkää tiehenne. Tai ehkä hänen sulhasensa tulee yllättäen hakemaan häntä niityltä. Herätys, kultaseni. Ja antaa herätys suukon poskelle. Mutta nyt minun on mentävä ennen kuin Eelin hermostuu. Heippa hei, Saimi. Hei hei. Ja heippa hei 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 sinullekin. Nähdään taas ensi kerralla. Ja oikein hyvää yötä.